Karjalainen tarina, eli suorna, on erikoinen ja merkittävä folkloorin laji. Karjalaisiksi suornoihin lapsia tuttavuusota vielä päiväkoissa, vain ennen vanhah tarinoja kerrottiin ei vain lapsilla. Mitä vielä mukavaa suo tietoa karjalaisista tarinoista, kertoo kielen, kirjallisuuden ja historian instituutin kansanrunouden tutkija, filologian kandidaatti Valentina Mironova. No suornoissa on olla eriluotuiset suornat. On semmoisia ihmissuornoja, kun sanomme, konsultsuori on suorin poiku ja suorin tytär, kun suorin tytär käydä kositsima, mitä pitää ruodoa. On semmoisia suornoja, kudolos kaikki pienhenkilöt ollaan elätit, metsä živatat, libo kodi živatat. Ja on suornoja semmoisia, mitä tahtoo nagroa papiloisen ne vahna saneltiin tyhmilöis ristikansois. Esimerkiksi kindahan musikon suornat olla semmoiset, kun sanelta vähän epätavallisista ristikansois sanoo monenkaan. A tiedättekö työ, mistä viisas kissa, kirjava kanoi tai alainen suornat kerrotaan? Karjalan tarinafestivaalikilpailun osallistujat ja vierahat nyt tiedetään yli 15 erilaista karjalaista tarinaa. Festivaalissa oli 3 nominaatiota: Karjalainen tarina, Kalevalan mosaikki ja Minun Kalevala. Kilpailuun osallistuivat koululaiset eri Karjalan piirien kouluista sekä lapset Priasen ja Petroskon päiväkoista. Esityksien muovot oltiin niissä erilaiset. Lapset esitettiin näytelmiä sekä kuklanäytelmiä, laulettiin lauluja ja soitettiin. Kintahan kylän tarinat olla suosittua Karjalassa. Nämä suornat olla huumorisuornoja Kintahan kylän eleistä. Festivaalissa lapsillakin oli hauska katsoa tarinoja siitä, miten kintahalaiset lähettiin Pietarih, vain palattiin takaisin omah kyläh. Tämä tarina esitettiin Priasen taitekoulun opastujat, ja he piästiin ensimmäisellä paikalla Kalevalan mosaikin nominaatiossa. No totta kai. Siis semmoiseen festivaalin Karjalan satu me osallistumme ensimmäisen kerran. Ensin valittiin me Kintaan kylän siis ne tarinat, koska mehän Kintaan kylä on meillä tässä lähellä Prääsää. Ja siellä on paljon huumoria ja minusta se ihan sopii meille prääsäläisille sitten esitykseksi. Karjalan suorna-nominaatiossa voitti Julia Ponomarjovan ohjaamat tarinat Kirjava kanoi ja Zirkaloinen. Julia on nuori Viilijärven koulun karjalan ja suomen kielen opastaja. Julia tietää Chichiliusku-teatterin näyttelijänä, vain nyt hän kehittää teatteria sekä kuklateatteria omassa kylässä. Joku tuottu linnaspäin tuli. Tuli. Katso mikä linnaspäin tuli. Voi. Kimpa tämä on? Oi nyt siomata näpi. Näkyy minun järri linnaspäin työntä. Minä 6 vuotta kävin Chichiliusku tyttöteatrah. Minusta ylen miellytti ja kun tulin Ruodamaan skolah, vuoden ruovoin ajattelin sitä, kuin se voi luoda. Ja tässä tuli se Karjalainen suornafestivaali ja minä rupin ajattelemaan, kun pitää luoda oma skolateatru lapsille. Ja rupimme lukemaan suornua. Se löytyi Ylen terve, se Kirjava kanainen suornu. Sitten rupimme harjoittelemaan. Festivaalissa sai kuulla tarinoa karjalan kielen sekä livin, jotta varsinais-Karjalan murtehilla. Kalevalan piiristä tulti jyskyjärveläiset ja kalevalaiset. Jyskyjärven koulun opastujat näytettiin viisas kissas tarinua. Meillä kun soitettiin Petroskoista, jotta pitäisi osallistua tähän festivaaliin, niin minä rupesin heti valitsemaan karjalaisia tarinoja lukemaan. Karjalaiset tarinat on oikein vaikea lapsille esittyä. Ja me kävimme kesällä Tverissä ja meillä lahjoitettiin Valentina Karakina ja sitten Olga sellaiset kirjat. Ja sieltä löysin tämän tarinan Viisas kissa. Näistä mä oikein tykkäsin ja lapsi oikein miellytti ja me esitimme tämän tarinan. Eletti ukko ja akka. Heillä oli kissa.
Männisee pois iästä. Inki työhöt olma, in vielä kissa, pito. Kote hän, tänne sai, te vieneitsä. Anna siellä elö yksinään. Minun kutsutaan Pavel, minä tulemme Juskujärvestä. Minä näytelmä on Viisas kissa. Minä leikin siellä ukkoa. Johtavan aikana minä tykkään lukea. Toiseksi kirjoitan runoja. Vielä kirjoitan karjalankielisiä runoja. Minun Kalevala-palkinnon sai Kalevalan keskikoulu. Opastajat ja lapset valmistettiin Kalevala ihmekirjanäytelmää. Ensin he kirjoitti Elias Lönnrotista ja hänen kirjoimatoista. Lavalla Kalevalan neitsut luki Jouki Hämäläisen runon. Kumppani kertoo, miten Elias Lönnrot matkusti Kalevalan runomailla ja miten syntyi epos. A lapset näytettiin tämä varjoteatterilla. Toisena esityksen osana oli Sampo-tarina. Kaikki tekstit otettiin uudesta Kalevala-epoksesta Varsinais-Karjalan murtehilla. Oho, Seppo Ilmari, tapoja liian kiva. Suotatko se tako saman kirjakannon kauttelun, joutsmentynä nenästä, maakarihmän maikosesta, Osman pinnistä Jyväskästä, kesäluhkan Untulasta. Kalevala-epos kirjoitti Elias Lönnrot. Hän kertoo Sampon myllystä, Väinämöisestä, Louhista, Ilmarinista ja Lemmenkäisestä. Minä olen Louhi. Minä varustin myllyt ja sitä Sampo upotti mereen. Hyvä kun tämmöisiä festivaaleja järjestetään. Se auttaa kehittyä ja säilyttää karjalan kieltä ja kansan runoutta nuoremmalla polvella. Kilpailun osallistujat hyvällä mielellä palattiin kotiin. Varmasti kotikylässäkin lapset ruvetaan näyttämään karjalaisia suornoja.